terve. Harvemmin sitä saapi joulukuussa lehtiä ennen puhallella, mutta nyt puhalleltiin. 5. päivä joulukuuta itsenäisyyspäivän alla. Niin onnistuu vielä lehtien puhaltaminen. Tässä nyt vähän oli tätä vielä, niin ajattelin, että käydään pyyhkäsemässä poikkeen. Me silloin aikaisemmin jo puhalteli. Siihen oli sitten mökkiläisiä tuli ja silloin oli vielä vähän sitten loppulehtiä tuolla puissa. Ja ne sitten tietysti ropis alas ja sitten tuli jo vielä vähän pakkastakin ja nehän narskahti kiinni ja sitten tuli jo luntakin välillä ja näin. Mutta nyt me ajattelin, kun kerran sulivat pois ja näin hyvä keli, niin käydään töhhättämässä, ei tarvitse keväällä sitten. Olisi tuossa nyt ollut sitten sekin vaihtoehto, mikä nykyisin tuntuu olevan suosittu, että murskataan ruohonleikkurilla ajetaan ja laitetaan ne tuonne, mutta ajattelin, että tuolla nyt kuitenkin on vähän puhalleltava, kun tuolla oli vähän tiellä ja tienvarsilla ja näin. Mutta tässä oli semmonen sopiva rako, niin me ajattelin, että me käyn tässä välissä vähän ulkoilemassa. Joo, eipä siinä mitään. Itsenäisyyspäivä lähestyy, eli huomenna on itsenäisyyspäivä. Meillä oli eilen tuolla Maurin koululla oli itsenäisyyspäivän juhlat illalla. Tuolla oltuu siellä, katsottu esitelmiä ja musiikkia ja näin. Joo, laiturit on nyt nostettu. Ja siinähän tuli sitten hirveästi sitä kommenttia, että koneella ei käsin, koska aina kun jotain nostaa, niin yleensä tämmöistä palautetta tulloo. No, tää mökki on oikeastaan ainut, mihin pääsee aika hyvin traktorilla tänne rantaan. Mahtuu tulemaan. Tässä on niinku sillä lailla tasaista ja pääsee vaikka järveen periaatteessa ajamaan ja nostamaan. Ainut on tässä se, että tää on nyt tosi kostea ja tää on aika pehmeä, että tähän ajetaan traktorilla. Niin siinä on aika hyvät urat sitten. Siinä menee myös salaojia, eli sillä saa kyllä sitten myös vähän vahinkoa siihen aikaan. Ja sitten myös se homma, että tällä mökillähän on kaikkein helpoin nostaakin tämä laituri käsipelissä. Eli ei varmasti yhtään nopeampi ole traktorilla päinvastoin ja sillä saadaan vähän vahinkoa aikaan myös. Ja tämmönen laituri on kohtalaisen kevyt minun mielestä. Siis ei tää ole vielä mitään sellaista lähelläkään tai maksiminostamista tai näin, että siinä nyt hirveä riski olisi, että selkä menisi. Minun mielestä ongelma on siinä, että ihmiset nostelee nykyisin ihan liian vähän ja sitten kun ne nostelee, niin sitten se selkä menee rikki. Itse lähes päivittäin teen lihaskuntoliikkeitä, harjoitan selkää ja muutenkin keskivartalo tukilihaksistoa ja pyrin sillä pitämään niin kuin kroppaa kunnossa. Myöskin sen takia, että kun tuo toisesta jalasta puolet puuttuu, niin se on vähän semmoista toispuolesta se liikkuminen ja näin, niin sitten siinä saa kyllä äkkiä ongelmia itselleen, jos päästään lihakset heikentymään, niin siitä senkin takia tulee piettyyn lihaksista huolta. Ja sitten kun kaverina oli semmoinen, joka on kuitenkin minun vielä tuplasti vahvempi kaveri ja on joskus tainnut nostaa noita laiturita yksinkin tuolta järvestä, niin riskit on aika pieniä. Ja niin kuin siinä oikeastaan videolla huomasikin Artula jossain kohti painui jalka siitä rantapenkasta läpi, niin siinä on semmoinen heikkolihaksinen kaveri, jolla kuitenkin voimaa on, mutta on pikkusen jäänyt tää tukilihaksisto tästä harjoittamatta, niin semmoisessahan rytkähtää helposti. Mutta silloin kun sulla on vahva lihaksisto siinä, niin se kyllä ehkäisee hirveän paljon semmoisia vaurioita ja vammoja, mitä voi tulla. No sit aika usein kuulee sitä, että no kyllä sen sit vanhempana tietää. Muistaakseni mulla on tainnut jo kuulua 15 vuotta sitten, kun aina jättää reunut, niin kyllä se sitten 30-vuotiaana, niin sen jälkeen se alkaa tuntumaan. Ollaan kohta lähempänä 40, mutta ei nyt vielä ainakaan alkanut. Meillä on ikinä oikeastaan ollut muuta selän kanssa ongelmia, että ainut on nämä. Joskus silloin urheiluaikana oli semmoisia muutaman kerran pahempi lihaskramppi, että meni varmaan pari viikkoa pallautuessa, mutta se on kramppi ja semmoinen lihashan kyllä sitten pallautuu siitä, kun saa vaan aikaa pallautua, että ei siinä
Ei siinä sen suurempaa. Mut joo, me on sitä mieltä, että ihmisten pitäisi nostella enemmän ja treenata enemmän. Myöskin just lihaskuntoa. Koska sitten myöskin, no jos työ on hyvin kuluttavaa, niin sanotaan vaikka ammattimetsurit kun tekee hommia, niin se voi oikeasti kun tehdään pitkää päivää ja joka päivä ja huonossa olosuhteessa, niin vaikka sanotaan tätä hyvää kuntoa ja lihaskuntoa ja näin, niin varmasti jos osaa pitää siitä pallautumisesta huolen, niin se on niin. Kyllä siinä silloin kuntokin kehittyy, mutta kyllä se voi jossain vaiheessa muuttua myöskin kuluttavaksi, että jos ei sitten siitä äly pitää huolta, niin vanhempana voi sitten tuntua. Mutta eihän se kaikilla mene niin. Ja nykyisin ehkä on kuitenkin sitten, on huomannut niin kuin nuoremmat metsurit, niin mitä on seurannut, niin aika paljon tuntuvat sitten kuitenkin urheiluun ja tämmöistä kuntosalliikin siihen lisäksi harjoittavaa, että on ymmärretty se, että pidetään huolta sitten siitä kunnosta muutenkin. Toinen juttu on sitten venyttely on tosi tärkeä, että minun mielestäni nyt olen etenkin huomannut, parikymppisenä sitä tuntuu, että ei sitä tarvi, mutta nyt niin kuin huomaa, miten paljon vaikuttaa pallautumiseen, kun muistaa venytellä. Että se on hyvä. Voihan se olla, että me on väärässä ja kadun sitten myöhemmin, mutta sitten voitte sanoa, että mitäs minä sanoin. Ei mitään. Palaamme seuraavan videon parissa. Kiitoksia videon katselusta. Morjes.